Ja Hurrikaani Loimaan kauden ensimmäinen kotiottelu Valepaa vastaan on päättynyt 3-2 ja vieressä hikinen ja onnellinen Aku Kaaterasalo. Ensi alkuun onnittelut 2 pisteestä, mutta miltäs toi kotiavaus tälle kaudelle nyt tuntui? Kyllä se hyvältä tuntui, täällä aina mukava pelata. Porukkaakin oli nyt aika hyvin. Ääntä ei lähtenyt vielä ihan siihen maaliin kuin parhaimmillaan viime kaudella, mutta hienosti oli porukkaa niin katsomassa. No miltä tämän vuoden Hurrikaani näyttää? Meillä on Oivasia, meillä on Jako tullut, Poikela, Vahela, Passaa. Välillä tuntuu, että siinä on jo katsojallekin vähän niin kuin pitelemistä, että tunnistaa kaikki pelaajat. Onhan siinä miehejä joo, mutta niin näillä mennään ja se on sillä selvä. Ja kyllä ainakin nyt kulki sen verran hyvin, että ei mulla siinä mitään. No miltä hallitseva Suomen mestari Valepa tänään tuntui? Olli Kunnari oli tuttu Kunnari, mutta oliko toi Elvis Krastinsin tulivoima yllätys Hurrikaanille? No kyllä, hän pelasi hyvin viime keväänä, että niin oli odotettavissa ja nyt pelaa vielä paremmin. Ja olisi ottanut vielä ehkä vähän kovempaa niin panostusta koko joukkueella, niin hyvä näin. Niin tonne koppiin se kyllä tuntui, että ne panosti ihan tarpeeksi. Hei Aku, millais tästä jatketaan kohti loppuviikkoa? Joko tiedät, puetko sunnuntain nettopeliin vai istutko mölönurkassa? En tiedä, itse kertoo sitten mitä tehdään. Millainen tilanne tämä pelaajalle, että periaatteessa sitä ei tiedä aina loppuviikon ohjelmaa, että pelaanko vai enkö pelaa vai istunko siviili päällä, syön popcornia? Toisaalta se on vähän sellainen niin vaikea. Toisaalta pitäisi ajatella, että niin tehdään aina, mennään eteenpäin reini kerrallaan ja niin, mutta ei siinä niin kuin sanoin, niin tämä on tilanne ja olisi tietysti yksinkertaisempaa, jos olisi aina sama kuusikko ja pelaajassa siihen niin selvät varamiehet, niin tämä on ihan ok, mulle ei muuta. Onko Hurrikaani aloittanut vähän mollivoittoisesti kauden? Sampo, Valepa kohdattu, 3-2 nihkeet voitot, meillä on vain 4 pistettä. 6 on maksimi ollut tähän mennessä. Ei, molemmat oli kovia joukkoja vastassa. Tämä on ihan hyvä suoritus. Vielä vedellä vielä 2 pinnaa vieraspeliä, se on aina vaikea vaikka pelata. No entä sunnuntain että? Otetaanko nyt jo ne 3 pistettä? Ainakin Hurrikaani TV rupeaa pikkuhiljaa vaatimaan tulosta. Joo, kyllä sitten otetaan 3 pinnaa. Selvä, Aku lupas 3 pistettä. Tähän on hyvä lopettaa. Kiitos. Kiitos.